Hyvää huomenta. Tervetuloa Fibanin vuoden 2021 tilastokyselyjulkistukseen. Mun nimeni on Aija Bärlund ja olen Fibanin VT-toimitusjohtaja. Meidän aamun juoksutuksesta sen verran, että Annukka Mikkelsson tulee kohta käymään läpi nämä tutkimustulokset. Ja voitte kirjoitella tuonne chatin puolelle kysymyksiä, havaintoja tämän tilaisuuden aikana ja käydään ne kaikki keskityisesti sitten läpi tilaisuuden lopuksi. Tässä yhteydessä mä haluan kiittää lämpimästi meidän Topi Laaksoa, investment analystina, joka hyppäsi porukkaan marraskuussa, ja tutkimusryhmää Riku Asikaista, Esa Mäkeläistä, Sami Etulaa, Tuomas Palmannia ja Elias Repoa siitä kaikesta työstä, mitä olette tehneet, että ollaan saatu hienot tutkimustulokset jälleen teille kerrottavaksi. Ja nyt Annukka Mikkelsson, Fibanin puheenjohtaja, olepa hyvä. Hyvää huomenta kaikille. Tervetuloa tähän enkelisijoittajien, Suomen enkelisijoitusverkoston tekemään katsaukseen varhaisen vaiheen sijoitustilastoista. Aija tuossa sanoikin jo kiitokset. Kiitokset tutkimusryhmälle siitä työstä, mitä ovat tehneet, mutta erityinen kiitos myös kaikille meidän jäsenille, jotka ovat näitä tietoja luovuttaneet, koska tätä tietoa ei mistään muualta saa, ei tilastokeskukselta eikä muulta. Eli tämä on siinä mielessä ainutlaatuista dataa, ja siinä se, kun käydään läpi, niin näkyy monta asiaa, jotka kertoo sekä talouden tilasta että sijoittajien kokemasta maailman mullistuksesta niin covidin kuin sitten näiden muiden asioiden sen jälkeen meille kaikille eteen tulleista asioista. Eli vipinää on ollut suuntaan ja toiseen, mutta mennään lukuihin. Eli vuoden 2021 kyselyn mukaisesti niin sijoittajista, meidän sijoittajajäsenistä, niin voidaan sanoa se, että palauduttiin tavallaan siitä koronavuotta edeltävälle tasolle. Meidän yksityissijoittajat, riskisijoittajat, niin aktiivisuus kasvoi todellakin ennätystasolle oikeastaan, eli yhtään vuotta aikaisemmin me ei olla saatu näin isoja lukuja aikaiseksi. Ja sekä sijoituskierrosten koot kasvoi, että valuaatiot kasvoivat. Ja tämä on tietysti niin kuin hirveän hyvä merkki siitä, että meidän riskisijoittamisen landscape, maisema alkaa muuttua ja kehittyä. Ja ollaan tultu pitkä askel siitä, mitä ollaan 10 vuotta sitten, kun Fibankin on perustettu, niin muutaman ihmisen, 10 ihmisen voimin, niin nyt meillä on iso joukko, jotka tekevät aktiivisesti ja ammattimaisesti asioita ja tukee näitä varhaisen vaiheen yrityksiä merkittävällä tavalla siinä matkalla eteenpäin. Meidän jäsenten tausta on hyvin yrittäjäpainotteinen, eli usealla on myös omia yrityksiä ollut tässä matkan varrella jo ennen kuin ovat lähteneet sijoittajiksi. Meillä on noin 6500 sijoittajaa ylipäätänsä tällä hetkellä. Mehän ei tavoitella isoja sijoittajamääriä, vaan hyviä, ymmärtäviä ja kasvua rakentavia sijoittajia meidän jäseniksi. Koulutustausta on aika korkea. Meillä on jopa tohtoritutkinnon tehneitä, mutta myöskin sitten niin kuin korkeakoulutettua väkeä mukana tässä toiminnassa. Ja silläkin on niin kuin oma hyvä arvonsa sen suhteen, että toiminta on sitä, mitä me halutaan. Me halutaan olla jakamassa tietoa, jakamassa, kasvattamassa yhdessä eteenpäin vahvempia varhaisen vaiheen yrityksiä. Suurella osalla on sijoittajakokemusta useampi vuosi, eli melkein 10 vuotta osalla. Ja se, että on ollut lead angel, eli vetänyt sijoituskierroksia, niin yli 60% on tehnyt jopa sen. Eli osaa järjestellä rahoitusta kohdeyrityksilleen ja pystyy sen heittämään eteenpäin. Lead angel-kokemushan ei ole vain niin kuin siihen yhteen hetkeen, vaan sehän on oikeastaan semmoinen hetki, jossa lähdetään kävelemään yhdessä sen yrityksen kanssa pidemmällä jaksolla, ja se vaatii sitoutumista ja aikaa. Sekin on kansainvälisesti huomattava juttu, että meillä on jäseniä, yli 10% on naisia.
hyvin useasti näissä meidän sisaryhteisöissä, siis veljesyhteisöissä, niin luvut naisten osuudesta on pienempiä. Mä oon tosi ylpeä siitä, että naiset uskaltaa Suomessa lähteä tähän riskisijoittamiseen. Ja toisaalta me ollaan se yhteisö, jossa se voidaan tehdä niin, että saa kysyä, saa oppia, saa mennä mukaan ja kokeilla sitä, mikä tulee. Ja mulle niin kuin itselleni tämä on ollut myöskin niin kuin hyvä tapa päästä mukaan kasvattamaan sitä ruohonjuuritasoa, joka Suomessa tarvitaan, että meiltä lähtee isoja yrityksiä kansainvälisillekin markkinoille. Mutta takaisin näihin sijoituksiin. Niin kuin sanoin alussa, niin nämä luvut palautui pandemia edeltävälle tasolle. Eli me oltiin hyvässä nousussa 2019, niin kuin koko suomalainen talouskin oli silloin vielä hyvässä nousussa. Ja sitten tapahtui kuperkeikka, joka muutti kaikkien markkinaa ja muutti kaikkien näkymiä siitä, että mitä tapahtui. Piti miettiä uudestaan, piti pivotoida, piti keksiä jotain vaihtoehtoista, tai sitten piti todeta, että okei, fine, tämä oli tässä. Mutta niin kuin sanottu, niin nyt 2021 ollaan opittu tästä tilanteesta, on löydetty uusia asioita, joita tehdä, ja uusia markkinoita. Eli yli 52 miljoonaa yksityistä rahaa on sijoitettu vuonna 2021 meille kerrotun mukaisesti. Täytyy muistaa, että ihan kaikki meidän jäsenet ei ole kertonut, eli siellä voi puuttua vielä merkittäviä summia, mutta tämän me tiedetään ja tästä me voidaan sanoa ääneen. Eli yli 52 miljoonaa yksityistä rahaa on suuntautunut sitten yrityksiin, on uskottu yritysten kasvumahdollisuuksiin, niihin tekijöihin, niihin tiimeihin siellä taustalla ja haluttu antaa omaa pääomaa sekä rahana että myös aikana ja omana osaamisena ja verkostoina. Se, mikä on meidän niin kuin Vibanin työn ydin. Tämä näkyy myös aktiivisuutena ennätystasolle. Jos tuon 2020 vuoden ottaa pois, niin mehän ollaan tavallaan palattu sille nousu-uralle, joka on ollut jo pitkään näkyvissä. Mutta niin kuin sanottu, niin nämä kaikki luvut perustuu siihen aktiivisuuteen, jolla meidän sijoittajat haluaa kertoa näistä omista tekemisistään. Mutta yli tuhat transaktiota kohteisiin on tehty vuonna 2021. Se kertoo tietysti monta asiaa. Se kertoo palautumisesta vuodelta 2022. Se kertoo siitä, että on ollut lisätuota kierroksia haettu ja on tullut uusia yrityksiäkin. Ja tämähän on se, mitä varten me ollaan olemassa ylipäätänsäkin, että me voidaan auttaa sijoittamaan ja harkitsemaan niitä sijoituksia niin, että niistä löytää ne parhaimmat idut ja parhaimmat lähdöt ja parhaimmat yritykset. Ja tätä me tehdään vuosittain, tai tätä meidän jäsenet tekee vuosittain satojen yritysten kohdalla. Ja meidän arvio nyt on tietysti yli 600, mutta ilmoitettuja on pikkasen vähemmän. Mutta tämä perustuu, niin kuin tuossa pienellä aina lukee kaikki tärkeät tekstit, niin vuoden 2020 arviokin perustuu siihen, että 65% on ollut kyselyssä mukana ja vuoden 2021 on siitä, että 40% on mukana. Ja meillä on pikkasen myöskin muuttunut tämä tilastointitapa tai kyselytapa, niin siitä johtuu nämä erot. Mutta niin kuin sanottu, niin satoja yrityksiä kuitenkin saa, yli 1000 transaktiota, eli toista transaktiota tai toista rahoituskierrosta yli yhden rahoituskierroksen verran, niin jokainen yritys on viime vuonna saanut meidän jäseniltä ainakin lisärahoitusta. Ja suurin osa yhtiöistä sai sen ensimmäisen sijoituksen. Siellä on sijoittajia tai siellä on yritysten perustajissa on jo toisen kierroksen, kolmannen kierroksen, neljännen kierroksen yrittäjiä, jotka ovat laittaneet edellisen myyntiin tai saaneet siitä jonkun muun lopputuloksen ja lähteneet perustamaan uutta. Eli tämä intohan ei välttämättä laske ollenkaan siitä, että joutuu katsomaan markkinatilannetta tai muuta force majeure pandemiaa silmiin, vaan sitten keksii jonkun uuden ja lähtee siltä tekemään uutta. Ja sitä kautta me ollaan saatu paljon uusia hyviä, toisaalta hyvin koeteltujakin uusia yrityksiä
meidän hankevirtoihin. Ja näistä sitten tosiaan suurin osa on saanut sen ihan ensimmäisen sijoituksen, eli ensimmäistä kertaa ottavat ulkopuolisen sijoittajan mukaan meidän jäsenistöstä. Ja tämä on iso steppi myöskin näille yrityksille lähteä siihen mukaan, että joutuu avaamaan koko yrityksensä, kertomaan mitä siellä on tapahtunut niin taloudellisesti kuin niiden ihmisten kanssa. Ihmiset on hirveän tärkeä osa sitä firmaa, koska se oli huonolla alkuvaiheessa, niin me halutaan katsoa sitä, että siellä on ratkaisukykyä, siellä on eteenpäinmenon taitoa ja tahtoa, kun asiat tulee vaikeiksi. Ja yrityspuolella niin, tai yritysmaailmassa asiat tulee aina vaikeiksi, vaikka ei yrittäisikään. Ja sen takia tämä on niin kuin merkittävää, että tämä myöskin meidän yhteisö, tämä FIBAN, on löydetty sellaisena paikkana, mistä saa hyviä sijoittajia, löytää niitä oikeita kontakteja, jotka yritykset juuri haluaa oman taustansa tueksi. Ja sekin on erittäin positiivinen asia, että nämä sijoituskierrosten koot on kasvussa. Se tarkoittaa sitä, että meidän yrittäjät on nälkäisempiä ja haluavat tehdä hyviä suunnitelmia sen suhteen, miten edetään sillä rahalla, joka saadaan kerättyä tästä eteenpäin. Toisaalta tämä kertoo myöskin niin siitä, että tulee useampia kierroksia ja ne kierroskoot kasvaa sitten sitäkin myötä. Eli 250 000 on ollut mediaani, tarkoittaa sitä, että 250 000 per kierros on eri enkelit ehkä, eri varhaisen vaiheen sijoittajat sijoittaneet siihen yhteen yritykseen. Ja se on onneksi pikkusen nousussa, me ollaan oltu vähän vaatimattomia Suomessa tässä, maailmalla nämä luvut on pikkasen kovempia, mutta siellä on isompi markkina ja muu, mutta meitä ei estä sinänsä mikään lähtemästä täältä isommille markkinoille suoraan, kun meillä on hyviä enkeleitä, jotka pystyy sitä kasvua tukemaan, ja yrityksellä on itsellään se uskallus ja tahto. Ja myöskin nämä valuaatiot, jotka nyt aina on omanlaisensa asia, eli valuaatio on oikeastaan se perusta, millä sijoittaja lähtee arvioimaan sitä, että minkälaista kokoa hän haluaa, tai minkälaista osuutta hän pystyy ja haluaa antaa tuota yrityksestään ulkopuoliselle sijoittajalle, että tässä haetaan se balanssi sen suhteen, että minkälainen osuus on ulkopuolisella ja minkä verran yrityksen perustaja pitää itsellään. Toisaalta, niin kuin sanottu, niin perustajat hakevat nykyään parempia ja parempia sijoittajia myöskin, ja sekin on vaan tervettä ja tervetullutta, ja se tietysti laittaa meidät niin kuin FIBANinakin kasvattamaan entistä laadukkaampia ja parempia sijoittajia tähän perheeseen mukaan. Mutta osaaminen kasvaa kierroslukujen kasvaessa ja sitä kautta päästään eteenpäin. Ja täytyy muistaa, että tämä varhaisen vaiheen sijoitukset ovat ensimmäinen vaihe, josta kasvetaan sitten niihin seuraaviin venture capital -vaiheisiin ja muihin. Ja tässä on niin kuin oma rytminsä, mikä me tehdään, jotta siellä on seuraavassa vaiheessa yhä enemmän parempia yrityksiä haettavana. Exitit, aina kiinnostava, että miten yrityksistä on lähdetty irtautumaan. Eli meidän jäsenissä merkittävät määrä irtautumisia vuonna 2021, ja siihen varmasti on jo niin kuin osittain vaikuttanut se 2020 hiljainen kausi, jos sanotaan näin. Eli yritysten myös suurten yritysten kiinnostus on kasvanut startuppien suuntaan. Se näkyy eri yritysostoissa muun muassa, joita on tehty. Ja ylipäätänsä tämä niin kuin koko kentän, sijoittajakentän ja oikeastaan startup-kentän aktivoituminen siinä mielessä sen jo edellisen finanssikriisin jälkeisestä ajoista, joka tekee Suomesta sen mahtavan ekosysteemin, joka me ollaan tässä startup-puolella, niin se vaan saa koko aika lisää momenttia. Ja tämä on tosi hyvä asia, koska me tarvitaan, jotta me halutaan sijoittaa, niin me halutaan tietää, että tästä sijoituksesta on sitten, sillä on joku jatko, ja mun ei tarvitse ehkä itse olla siinä koko aika mukana. Ja sen takia nämä exitit, eli irtautumiset, ovat hirveän merkittäviä, että niillä on niitä vaihtoehtoja syntyy tähän maahan. Ne ovat jollain lailla sijoittajallekin mielekkäitä ja toisaalta päästään sen yrityksen eteenpäin hyvässä kuosissa ja hyvin käsiin.
irtautumisista suuri osuus oli tällä kertaa kannattavia tältä vuodelta ilmoitettuna, joka on tietysti ihan älyttömän hyvä juttu, mutta täytyy muistaa, että se 2020 oli vähän toisen näköinen vuosi. Ylipäätänsä exittien määrä on pysynyt korkeana meille ilmoitetun mukaisesti, ja se on positiivinen asia, että tietysti kun katsoo tätä 2011, niin nämä luvut sieltä ekoilta vuosilta ei ole vertailukelpoisia, koska ilmoittajia oli paljon vähemmän, aktiivisuus ei välttämättä ollut ihan samanlaista, eikä ihan samoja asioita tuota katsottu. Eli jos katsotaan näitä kahta viimeistä vuotta, niin tuo näyttää hyvältä, että 2020 oli paljon exittejä, mutta niistä suurin osa oli valitettavasti sitten sitä, että laitettiin firma pussiin ja todettiin, että tämä ei nyt lentänyt tässä, ja pandemian aikana ei rahoitusta löytynyt, eikä löytynyt ostajia, eikä löytynyt markkinaa. Eli tämä 2021 on oikeastaan sellainen terveempi vuosi sen suhteen, että nyt on pystytty tekemään harkittuja liikkeitä, suuntaamaan asiat oikein toiseen suuntaan, ja aktiivisuus on pysynyt yllä, että ruvetaan tekemään niin kuin määrätietoisemmin näitä yritysten toiminnan edellytysten niin kuin mukaisia ratkaisuja. Ja tässä vielä niin kuin tarkemmin tuota äskeistä, eli vuonna 2020, jos siihen verrataan, niin ei vielä laitettu kovin montaa. Tuo viimeinen on se, että tuota, tai vaaleansininen on tuossa se, joka tavallaan tarkoittaa sitä, että yritykset ovat jouduttu laittamaan tavalla tai toisella nippuun, ja siitä on irtauduttu joko tuota, kannattamattomana tai muuten. Eli ei olla saatu sitä edes omaa sijoitusta takaisin. Mutta toisaalta sitten tuo musta tuolla yläpäässä on kasvanut edellisestä vuodesta, mutta 2 vuotta on vielä niin kuin vaikea tuota, tai liian lyhyt ajankohta sanoa, että mikä on trendi. Mutta hyvää on se, että on määrätietoisempi katsottu sitä oman salkun sisältöä, eli oman sijoitussalkun, eli omien yritysten kykyä lähteä tästä eteenpäin ja saatu niille kestäviä ratkaisuja. Myöskin siellä on toki ollut tänä vuonna, viime vuoden osalta 2021, paljon sitä, että on todettu, että nämä on nyt nähty, tässä ei ole tulossa mitään muuta. Tämä on tosi iloinen kalvo kaiken kaikkiaan, eli miten tämä suomalainen rahoitusmarkkina tai yritysten kasvumarkkina kehittyy. Yritysostot on yhä se tyypillisen exit-kanava, eli niin kuin sanoin, niin yritykset ostaa tai venture capital firmat ostaa näitä yrityksiä meidän parhaisten vaiheen sijoittajien käsistä eteenpäin. Luovat heille kasvu-uraa ja hakevat heille määrätietoista etenemistä. Ja 33% eksiteistä niin on ollut näitä yritysostoja. Mutta sitten tuolla on pienempi numero 6%, joka tarkoittaa sitä, että yhä enemmän tai viime vuoden aikana niin oli yllättävän monta listautumista First Northiin. Ja se on ollut niin kuin erittäin hyvä huomata, että tämä aktiivisuus sinne puolelle kasvaa myöskin. Että ei tarvitse odottaa sitä seuraavaa vaihetta, vaan myöskin pienet tästä vaiheesta voi lähteä suoraan, kun asiat ovat kunnossa, niin tuota lähteä eteenpäin listautumalla. Ja kokonaisuudessaan tämä, että on olemassa useita vaihtoehtoja siitä, että mihin jatketaan, niin on koko meidän ekosysteemin kannalta järkevää. Meidän Suomen markkina on kuitenkin suhteellisen pieni, ja jokaisen aktiviteetti, joka on kannattava, on meille etu, ja se kasvaa siitä isompaan kokonaisuuteen. Meidänkin selvityksen mukaan niin 2021 on ollut kaikkien aikojen aktiivisin sijoituskierrosten osalta, niin kuin äskenkin todettiin, että niitä on ollut erittäin paljon, ja aktiivisten sijoittajien osuus myös kasvoi vuonna 2021. Ja meidän jäsenillä on keskimäärin 7 portfolioyritystä, eli hyvin paljon osataan ottaa jo sitä riskiä, joka tähän hommaan liittyy hyvin, hyvin keskeisesti. Ja aktiivisten sijoittajien osuus on kasvanut, ja se on erittäin positiivinen asia. Se toivottavasti näkyy jatkossa myöskin isompina, sekä isompina kierroksina että isompina ilmoitettuina sijoitusmäärinä, joka on se oikeastaan meidän Fibanin tavoite myöskin, että me saadaan aktivoitua paljon niitä
niitä tuota varoja, joita on ehkä nyt odottamassa jotain parempaa aikaa talletustileillä tai muualla. Ja koska tämä on se meidän niin kuin Suomen kokoisen tavoitteen alla se iso asia, mitä me voidaan tehdä pienessä skaalassa tai isommassa skaalassa, se, että me aktivoidaan sitä tuota varallisuutta, joka muutoin odottaa ehkä parempia kohteita. Tämä on mielenkiintoista puuhaa, tämä on jännittävää ja voi olla jopa erittäin kannattavaa joissain tapauksissa. Eli toista, hiukan yli kaksi on tuota keskimäärin ollut sijoitusten lukumäärä per enkelisijoittaja vuonna 2021, mutta tosiaan aktiivisten määrä on kasvanut ja näitä niin kuin superenkeleitä, joilla on isot salkut, niin heillä saattaa olla yli 30 yritystä salkussaan ja se vie aikaa, koska useimmassa on myös hallituspaikat ja muu tämmöinen aktiivinen osallistuminen sen yrityksen kehittämiseen, niin nämä on sitten täyspäiväisiä enkeleitä, mutta niin kutsuttuja tämmöisiä sivutoimisia on myöskin paljon, jotka oman työn ohella tai muutoin pysyvät kiinni tässä markkinassa ja ovat mukana tuottamassa ensimmäisiä hyviä kansantuotteen kasvun lähtöjä. Ja niin kuin arvata saattaa, niin aktiivisimmat sijoittajat tekee suuren osan sijoituksista. Eli jos laitetaan puoliksi meidän ilmoitettu määrä 52 miljoonaa, niin puolet siitä on mennyt sijoittajille, joilla on yli viisi sijoitusta. Ja kokeneet tietysti jatkaa hyvällä tuota aktiviteetillä, mutta täytyy muistaa, että osa sitten, niin kuin tämä on semmoinen 10 vuoden projekti tai 15 vuoden projekti, jotkut ovat täällä ikuisesti tietysti, joka on erittäin hyvä asia, mutta kaikille tämä varhaisen vaiheen sijoittaminen ei ole elämäntehtävä, mutta osallistuvat jossain vaiheessa erittäinkin aktiivisesti. Me vuosittain koulutetaan myöskin erittäin paljon ihmisiä, eli 130 henkilöä, jos ajattelee, että meillä on 6500 jäsentä, niin tuota siihen verrattuna niin koulutuksia löytyy ja niihin osallistutaan aktiivisesti myös myöhemmin. Eli tuota, se pitää meidät myöskin tämän verkoston elossa. Me tunnetaan toisemme, pystytään jakamaan tuota kokemuksia ja hakemaan uusia erilaisia talentteja ja avauksia eri kohteita varten. Eli kohteisiin sijoittamisessa olennaista on, että myöskin se tukiporukka, joka siinä on mukana, niin pystyy mahdollisimman paljon tuomaan joko omaa verkostoaan, osaamistaan markkinoinnissa, kansainvälistymisessä, tuotteen kehittämisessä, missä tahansa mukaan siihen ja sitä kautta olemaan sen perustajajäsen tai perustajan apuna. Kokeneemmat meillä on kouluttajina useasti ja sitten myöskin meidän tuota laaja kumppaniverkosto. Tässä on minun esitykseni. Lisätietoja voi kysellä joko toimitusjohtaja Berlundilta tai sitten minulta, mutta kiitoksia teille aktiivisuudesta, kiitoksia, että seurasitte ja tuota, tosiaan kysymyksiä nyt tai myöhemmin ja tuota, näihin vastataan nyt sitten, paljon me käytettiin aikaa. Me käytettiin aikaa 24 minuuttia, toivottavasti jaksoitte katsoa. Kiitos.